Why are we peddling our precious possessions to the world at this time? Our next year's crop is in danger, and you know it. Unless we can get foreign currency to buy tractors. In the capitalistic countries. Now I know why. We have the high ideal, but they... Puhevammaisten lakiin kirjattu oikeus tulkkipalveluihin jää enimmäkseen toteutumatta. Esimerkiksi Keski-Suomessa on tehty tähän mennessä varsinaisia tulkkipalvelusopimuksia vain 10. Syynä palveluiden käytön vähäisyyteen on paitsi tiedon myös tulkkien puute.